En tiedä, miksi lähdin. Enkä tiedä, miksi on näissä menossa. Siellä on kuitenkin taas ne samat kysymykset. Mitä sulle kuuluu ja miltä susta tuntuu? No en tiedä. Tuntuu, että ei tunnu miltään. Joo, ne sossut haluaa auttaa. Mutta miten mä muka selitän niille, että kaikki vaan tuntuu valuvan käsistä? Kaikki päivät. Ja mun koko elämä. Miten muut muka osaa elää ja tehdä suunnitelmia? Lähteä töihin ja soitella ystäville? Mulla ei edes oo ketään, kelle soittasin. Yritän vaan selviä päivästä. Mut täällä mä nyt sit on kuitenkin. Ehkä sekin on sit edes jotain. Moikka, sulla oli aika. Moi. Istu vaan. Haluatko sä kertoa, millä sulla on tässä mennyt? No, mä oikein osaa sanoa. Okei. Niin me viimeksi puhuttiin, että sä oot ollut vähän yksinäinen ja sulla on ollut ton arjen hallinnan kanssa vähän haasteita. Niin mikä tilanne on nyt? No vähän sama oikeastaan, että ei. Mä oikein tiedä. Okei. Mä mietin sellaista, että jos et sä tykkää puhua tai et on vaikea kertoa tälle ajatuksia, niin mulla olisi tämmönen menetelmä, että kirjoittaisit paperille itsellesi kirjeen. No en mä oikein tiedä. No mut mitä mun täytyy sit siihen kirjoittaa oikein? No sä voit miettiä, että missä itse vaikka haluaisit nähdä 10 vuoden päästä. Niin. No, täytyykö se olla aika pitkä? Ei, se voi olla ihan lyhyt, ihan mikä sillä itsestä hyvältä tuntuu. Ja... Okei. No, ehkä mä voin sit kirjoittaa sen. No niin, hyvä. Tehdään sillain, niin mä laitan sulle tonne paperit valmiiksi. Täällä on kynä ja paperi. Sitten kun oot kirjoittanut, niin laitat tähän kuoreen ja laitat sen kiinni. Sun ei tarvitse sitä kellekään näyttää. Ja sit laitetaan se johonkin hyvään talteen, niin saat sen sitten myöhemmin. Moikka Emilia. Miten sulla menee? Oon vähän yksinäinen. Ei oo oikein kavereitakaan, mutta tulin just mun sosiaalityöntekijän luo ja se käski mun kirjoittaa. Mun on vaikea kuvitella, missä sä nyt oot, kun luet tätä. Enkä oikeesti edes tiedä, miksi kirjoitan. Tänne joo, se sossu sanoi, että kirjoita jotain toiveikasta tulevaisuuteen, mut en mä tiedä, osaanko. Päivät vaan menee ohi, enkä välillä edes muista, että mikä päivä on. Tuntuu turhalta edes herätä. Sossu sanoi, että ehkä joskus vielä helpottaa, että tulevaisuuden mä vois olla vähän rauhallisempi. En tiedä. Mut jos sä oot siellä, niin ehkä sulla on jo vähän parempi olla. Mä toivon, että sä oot löytänyt paikan, jossa sun on turvallista olla. Ja että sä oot löytänyt jonkun, kenellä voit sanoa asioita ääneen, ilman että pelottaa. Eikä tarvis pitää kaikkea sisällä. Mut mä uskon, että sä selvisit sinne asti. Ja ehkä siinä, missä sä nyt oot, siellä on jo vähän valoa ympärillä. Terkuin mä, 25V. Moikka Emilia. Miten sulla menee? Moikka Emilia. Oon vähän yksinäinen. Mun on vaikea kuvitella, missä sä nyt oot. Mulle päivät vaan menee ohi. Eikä välillä edes muista, että päivät vaan menee ohi. Tuntuu turhalta. Mut jos sä oot siellä, niin ehkä sulla on jo vähän parempi. Mut mä uskon, että sä selvisit sinne asti. Ja ehkä siellä, missä sä nyt oot, siellä on jo vähän valoa ympärillä. Siellä on jo vähän valoa ympärillä, missä sä nyt oot, kun luet tätä.
Enkä oikeasti edes tiedä, miksi kirjoitan. Oon vähän yksinäinen. Mun on vaikea kuvitella, missä sä nyt oot, kun päivät vaan menee ohi. Enkä välillä edes muista, että mikä päivä on. Mut jos sä oot siellä, niin ehkä sulla on jo vähän parempi olla. Mut mä uskon, että sä selvisit sinne asti. Ja ehkä siinä, missä sä nyt oot, vaikea kuvitella, siellä on jo vähän valoa ympärillä. Enkä oikeasti edes tiedä, miksi kirjoitan. Tuntuu, kuin joku muu olisi sen kirjan kirjoittanut. Sanat on tutut, mutta tunne, se ei enää oo. Haluan vain sanoa tämän. Sä selvisit. Me selvittiin. Sä et tiennyt, että se pieni toivon kipinä, josta sä pidit kiinni, se riitti. Elämä, ei se ole täydellistä vieläkään, eikä sen tarvii olla. Mut täällä elämä on rauhallisempaa. Jos mä voisin puhua sulle, 25-vuotiaalle minulle, sanoisin, että kaikki menee hyvin.